Noin, me pelataan nyt Slender Shadow Sanatorium. Taas. Äsken kälykkeli takaisin. Ja 45 sekunnin päästä vaihtaa. Vai mitä piti kerran? Lapsen. Ja jos ei ääni kuulu, niin voisit kertoa kommentissa. Mitä täältä Julia? Ei, mut vaihdan sit sillä, et... Ai sitten kun sit kun mä tuun sinne, niin mä tuun tuohon ja sitten mä tuun sinne. Sinulla ota tää. Nyt Paavana. Ei, nyt me vaihdetaan. Eeli lähtee pois. Tää. Mä sit vai seuraa. Joo. Mikä tyyppi tää on? Täällä on Slender. Niin Peeris menee seuraavaksi pois. Mä ihan varma. Että mennään tänne päin. Me voidaan saada. Me ei voida vaan. Siinä. Me ei voida edes voittaa tätä. Ihan mahdollista. Kakkaa. Siellä on kakkaa! Sen että mä oon käynyt vähän jäntillä vetää. Hirveä. Niin täällä oli se. Ei oo. Mä vaan pidän tätä etusormen, niin sit sä vaan käännyt niin sä pääset sinne. Tää ei oo tää. Mä vaan pidän etusormen. Mä pidän vaan sen liikkeen, sä käännet. Nyt on se lähellä. No, niin on vähän. Nyt ei tuu. Sinne. Siinä on joku. Älä kato koskaan. On pelottavaa. Oikeesti. Siis. Right. Mä oltu sinne. Eli se oli nyt sit siinä. Ja nyt alkoikin aika jo mennä. Eli me saatiin 3. Yrittäkää pistää pahemmaksi. Red Wolf Gaming, mä tiedän, että sä oot voittanut tän jo. Ja ensi kertaa sitten. Moikka! Miten sä ei käynyt tekemään? No mä vähän.